No niin, otetaan tämmönen pikku pikavideo tähän vielä väliin, kun kestää tuo yhden viimeisen videon lataaminen niin kauan niin otetaan äkkiä tohon, ettei pääse haisuli laskuhumala tulemaan, niin otetaan pari pikasta. Testissä Hard Seltzer Lemonade, no sugar, no sweet, oh my god. Ja sitten Somersby Pineapple Lime. Otetaan tästä. Tää seltzerihän oli meikäläisen downfalli silloin viime kerralla. Taitaa olla niitä ainoita hässäköitä, mitä en oo saanut läpi. Enkä meinaa kyllä yrittääkään, mutta mitäs tää nyt oikeesti on? Lemonade. Siis tässä ei oo makeutusainetta eikä sokeria. Okei. No tämähän voi olla jopa ihan sit okkin. Maistetaan. Yllättävän raikas. Ei muuten huono, siis ihan janojuomana. Siis tommosena, siis oikeesti puhtaasti janojuomana. Tässä ei maistu oikeastaan mikään muu kuin, siis semmonen, jos tilaat ravintolas vissyveden tai niinku veden pienellä lemon twistillä, niin se maistuu sille. Ei se oikeastaan millekään muuta kuin maistuu, mutta oikein hyvä. Ja sitten Somersby Pineapple ja Lime. Tää on ihan odotukset, koska mun mielestä mä tykkään, jos mä syön esimerkiksi tuoretta ananasta, niin siihen käy lime erittäin hyvin pikkusen mausteeksi. Maistetaan. Missä on lime? Ja vähän missä on ananaskin. Ei huonon makunen, ei missään nimessä, oikein kivan makunen. Oikeesti kivan makunen. Mutta pikkusen vaikea löytää pineapplea tai limeä siitä. No niin, nyt ei höpötellä sen pitempää. Tää oli tämmönen välietappi tässä vaan, että kohta tulee se viimeinen video sitten. Hei, paterskis.